ONS nousi naisten kansalliseen liigaan. Meillä on täällä Pallo-TV-vieraana ONSin päävalmentaja Jussi Madetoja. Tervetuloa. Kiitos. Ja onnittelut tietenkin noususta. Kiitos paljon. Heti tähän alkuun urheilutoimittajan tyhmin kysymys. Miltä nyt tuntuu? Siis tuntuu hyvälle. On aika rauhallinen olo ja semmonen siisteinen olo ollut viimeiset 5-6 matsia, eli ihan täys luottamus näiden tyttöjen tekemisiin, niin ei se tässä ole yöaikana hävinnyt. Niin että riemukkaat tunnelmat oli matsin jälkeen ja bussissa ja pelaajien puolesta on ikionnellinen. Nousu huipentui naisten ykkösen päätöskierrokselle ja teillä oli TPS vastassa, ottelusta tuli kuitenkin tappio ja tarvitsitte nousuun vähän muidenkin apuja. Millainen peli Turussa oli? Peli Turussa oli kyllä kova matsi ja TPS oli erittäin hyvä, että varmasti niin kuin tasokkain peli tässä sarjassa näissä meidän pelatussa ottelussa. Että jäätiin vähän jyrää alle eka puoliajalla, mutta sitten pientä tasoitusta tuli. Vauhti tippui sitten tokapuolella, niin kerittiin mekin pelin mukaan. Ja ehkä pelaajia vähän jänskätti. Oli niin kuin iso peli, kovat panokset. Vaikka itse ajattelin sillä tavalla, että pelaajat ottaa todella rennosti tämän sen pelimatkan. Ja meillä harjoitusviikko meni hyvin ja kaikki valmistelut sujuu todella tyylikkäästi. Ja pelaajat olivat niin kuin vapautuneita, mutta oli siinä pientä jännitystä ilmassa itse kellään. Niin, teillä on takana ilmeisesti sellainen vähän ei helpoin kausi. Miten summaisit tätä koko kautta? No, huhtikuussa aloitettiin ja nyt sitten tämän kauden pelit loppu tuohon eiliseen. Että mun mielestä siis mä sain sen joukkueen kasattua sillä tavalla niin kuin hyvissä ajoin. Eli viime vuoden puolella marras-joulukuussa oli se, että 3 maalivahtia saadaan tiimiin ja sitten noin 20 kenttäpelaajaa. Ja tällä me ollaan menty. Ikäviä loukkaantumisia tuli siinä, kun oli pelattu 5-6 kierrosta, niin meillä oli ikäviä loukkaantumisia. Mutta sitten niin kuin nämä pelaajat on osoittanut sen, että taso säilyy. Meillä on riittänyt ollut pelaajia tarpeeksi joka matsiin. Niukasti kuitenkin vaihtopelaajia, mutta ollaan klaarattu ihan huipusta tää. Pelaajille kiitos. Pistisi ONSin valmentajana päättyy tähän kauteen. Miksi? Mä oon ollut nyt 2 vuotta tämän joukkueen kanssa tekemisissä. Ja sitten itse ajattelin sillä tavalla niin, että se 3. vuosi näyttää sen, että miten hyviä me loppujen lopuksi ollaan. Että silloin tehdään tulosta. Mutta mulla jää nyt 2 vuoteen tää niin, että en ole tykännyt siitä seuran asenteesta edustusjoukkuetta kohtaan. Eli pelaajia on aliarvostettu ja myös niin kuin valmennusta niin kuin aliarvostettu. Että siinä on niin kuin oikeastaan se taustasyy, että minkä takia mä lähden. Mä ilmoitin joukkueen pelaajille kesä-heinäkuun vaihteessa sen, että me mennään yhdessä loppuun tää tie ja mennään 1 peli kerrallaan. Pelaajien tavoitteen mukaisesti edetään, niin että sarjanousu tapahtuu ja ihan uhallakin noustiin, vaikka seura ei välttämättä ole ollut ihan näiden ajatusten takana. Ratkaisu oli siis omasi kuitenkin? Kyllä, joo. Miten kokonaisuudessa, vaikka puhut 2 vuodesta, niin 3 se on kestänyt ja 1 liigakarsinta siihen vielä päälle. Miten summaat sitä koko aikaasi ONSin peräsimessä? Siis näiden urheilijoiden kanssa pärjää, joukkueen kanssa pärjää, siitä ei ole niin kuin mitään epäilystä. Se eka vuosi, se liigavuosi oli kyllä epäonnea täynnä ja se oli kova sarja monelle pelaajalle ja joukkuehan uusiutui sitten sen liigasta tippumisen jälkeen ihan täysin ja tuli nuoria pelaajia, lupaavia pelaajia ja saatiin käynnistettyä niin kuin silloin toissa kaudella se tekeminen hyvälle tasolle. Ja tämä vuosi on ollut sitten sillä tavalla niin, että mä oon nauttinut todella näiden urheilijoiden kanssa yhteisestä tekemisestä ja siitä tavoitteellisesta ja kilpailusta niin kuin pelipaikosta ja paikasta auringossa. Että
on tykännyt ihan hirveästi. Nämä 3 vuotta kokonaisuutena Onsissa, niin mä oon jalkapallon mies ja on saanut tehdä sitä hommaa hyvien urheilijoiden kanssa. No nähdäänkö sitten Jussi Madetoja millaisissa valmennuspesteissä jatkossa vai onko välivuosi odotettavissa? Pysytkö Oulussa kenties? Pysyn Oulussa. Välivuosi on tulossa, mutta jalkapallossa on varmasti mukana sitten kun aika on. Millaisen perinnön jätät seuraajallesi? Huippu-urheilijoita, lupaavia nuoria pelaajia ja semmoisen porukan, joka on treenannut hyvin, joka on yhtenäinen. Mä toivon niin, että tässä mahdollisimman moni pelaaja jatkaa tässä seurassa. Tähän näiden pelaajien kanssa on tuleva valmentaja, kuka hän sitten onkaan, niin varmasti tulee toimeen, koska on tavoitteellisia urheilijoita. Mahtavaa porukka. Ja sitten tähän loppuun otetaan se kaikkein filosofisin kysymys. Miten katsot kansallisen liigan tulevaisuutta? Tämä kausi on ollut todella epätasainen ja pallo näyttää pyörivää yhä voimakkaammin etelään. Esimerkiksi nyt 6 joukkuetta 10 on pääkaupunkiseudulta. Se on totta ja se ei ole välttämättä hyvä juttu, mutta itse ajattelen sillä tavalla niin, että jalkapallo Suomessa on mennyt ihan hirveästi eteenpäin. Nytteen on miesten A-maajoukkue ja sitten myös naiset pärjää. Kyllä siellä on iso vaikutus näiden seurojen toimintaan ja kansallisessa liigassa on tullut moni seura pistää parasta ja kehittyy ja toivon, että se täältä pohjoisesta porukkaa myös on siellä ja että Rovaniemikin tulisi liigakartalle ja Oulu säilys, Jyväskylä, se vaatii kovaa työtä. Toivon niin, että sieltä Etelä-Suomesta niin kuin muutama porukka jäisi vähemmälle. Selvä. Kiitoksia paljon ja onnittelut vielä kerran noususta. Kiitos.